Seuraavaksi esiintymisvuorossa on 11 kilpailijaa Vivian Lehtinen. Vivian on Tönnön koulun tokaluokkalainen ja ikää hänellä on 9 vuotta. Vivianin harrastuksiin kuuluvat koripallo, näytteleminen, kuoro ja koiran kanssa leikkeily. TV:stä tullut Starauke-ohjelma innoitti Vivianin laulamaan. Iloisen Vivianin perheeseen kuuluvat äidin ja isän lisäksi sisarukset Peeti, Pikke ja Vilhelmiina sekä lakukoira. Vivian päätti osallistua kilpailuun, koska tykkää laulaa. Hän esittää meille kappaleen Pikkuveli.